No morjes, minä täällä. Ei mitään, se on sellainen tilanne, kato, että niin... Mä katsoin tulossa, niin laskukiirossa niin meni pelikaani turbiinista läpi joo. Se on ihan soirana. Nyt ei siinä vielä kato mitään, nyt rupes tulee niitä laspaamasessa lunta Niin on, mä tiedän, se on harvinainen ilmiö. Se on sellainen inversio. No et sinä tiedä sinne mitään. Se on näitä meteorologisia hommia. Niin on. No en ole juonut mitään, enkä juo. No sä tiedät, mä oon lentäjä. Ai ääni on outo. No mulla on käsissä luurin edes, sori. No se menee ainakin viikko varmaan, koska se tilataan se tulee se turbiini Amerikasta, joo. Joo. No mistä en minä oo mikään jumala, että mitään säitä pystyy hallitsemaan. Mä oon lentäjä. Niin on. No niin onkin ryypännyt. Mitä sitten? Kai tässä nyt ryypää koneet hajoaa lunta sataa. Säätänä. Haista itse. Aivan sääs.